Joo, nyt kuvaa, joo. Älä se honkasen paska käynti. Ainakin starttaa hienosti. Tässä oli tupakkatauko mankkavarkauden jälkeen. Tai vittu mitään varastettu, lupahan meillä oli. Joks se rupes käymään? Okei. Okay. Ja tonne mun pitäis mennä muka kyytiin. No joo. Älä nyt vielä, kun ootas varovasti, että mä saan jalat. Meille. Ilmankori! Tätä katsomaan. Tää on nyt vittu kaahan. Ilmankori. Mikä se on? Mitä se siinä? Mitäs teet täällä? Minä en tiedä. Tuosta ilmaskorista otettiin tavaraa. Oot sä humalassa vai? Minä? Niin. Olen. Selvä, mä soitan poliisi. No niin, mut en mä ajanut. Soita! Ei se ajanut, kun minä ajan. Mitä te teette täällä?